Hei, täällä on puhelin, joka soi. Hello? Musiikkikin muuttuu. Vieressä semmonen lahjapaketti punaisesta napista. Minne me mennään? Hello ja tervetuloa takaisin FNAF Into the Pit. Tänään me käydään kaikki salaisuudet ja lopetukset läpi. Mulla on pari mitään muuta jo huomannut. Tehdään vaikka päiväjärjestyksessä, niin sit se toimii silleen niinku checklistinä sullekin. Okei, ensimmäisenä päivänä muistilista. Mä kuulin, että jos sä ootat sun huoneessa tarpeeksi pitkään ja sä katsot sitä ikkunaa, niin siihen ikkunaan ilmestyy silleen välähtävän jotain, mutta mä en saanut tätä toimimaan. Joku sanoi, että siinä pitää ottaa 10 minuuttia. Seuraavaksi meet sun oman talon kellariin. Siellä on semmonen kuin weight resistance mechanism. Semmonen iso vänkyrä siellä, kyllä sä näet sen. Sä saat myös ekana yönä puhelimen ja me käydään kaikki puhelinnumerot läpi myöhemmin järjestyksessä. Tässä kohtaa sä pystyt myös löytämään lisää puhelinnumeroita lukemalla tota puhelinkirjaa. Tää puhelinkirja katoaa myöhemmin, joka on vähän outoa. Miksi? Muista ottaa isän lompakko. Isän lompakko on backstageillä siellä menneisyysmaailmassa, ihan keskellä sen päkkärin lattiaa. Sitten viimeinen asia on token slot, minkä sä löydät menneisyyden basementista. Kun me mennään hakemaan sitä ruuvimeisseliä sinne, niin ota siitä vierestä, siellä on semmonen pelikone, niin siinä ihan nurkassa on tommonen. Se mun mielestä on siellä kyllä muinakin öinä, et käy katsomassa, jos et ole päivää ykkösessä. Sitten hypätään päivään 2. Kotona ennen kuin sä lähdet kouluun, niin sä voit saada jääkaapin ovesta Jeffin puhelinnumeron. Jos mietit, että mistä se on saatu, niin se oli jääkaapin ovessa tässä aamulla. Sitten mennään kouluun ja täällä muista. Tää on yksi ja ainoa hetki, kun sä voit ottaa tän itemin. Eli koulussa Classroom 2, missä on myös samassa paikassa myöhemmin ne rehtorin avaimet, mutta siellä on tämmönen Voucher Valiator, joten nappaa se kakkos koulupäivänä. Mä en ole ihan varma, että voiko tota ottaa silloin, kun me etitään niitä avaimia sille opettajalle, koska silloin mä en muista nähneeni sitä vai kävelikö mä vaan sen ohi. Joten ota se tässä kohtaa, kun sen voi ottaa, niin ei unohdu. Okei, sit mennään pizzeriaan ja mennään suoraan menneisyyteen. Siellä on ensimmäinen Pongain puhelu. Hello? Hello? Hey. I know you are doing great. And the animatronics are really under your responsibility. But I need to tell you something just in case, alright? The characters like to move around at night when nobody's here. They like to roam around and be themselves. There isn't a concern for your safety here. Just one thing. Try not to let them see you walking or moving around. Then you might be in a bit of a pickle. Ja sitten tärkeintä, isän tavara. Poto of Oswald. Se löytyy sieltä Golden Freddy -huoneesta sen oven vierestä lahjapakettien välissä silleen. Niin sen kuvan nappaan. Me tarvitaan kaikki nämä iskän itemit myöhemmin. Sitten päivän 3. Okei, aina kun sä oot kotona, niin käy avaamassa ullakon se rappuset. Mä huomaan, että siinä on joku tietty chanssi, että sieltä voi tippua semmonen Freddy-maski. Tää Freddy-maski on yksi 3 tavasta, mitä sä voit vaihtaa sille Firecracker-kidille, eli ilotulitustyypille, jolta saa ne ilotulitteet yhdessä kohtaa, mitkä me myös tarvitaan. Fungi myös soittaa puhelun tänä yönä, ja jos haluat kuulla sen puhelun, se taas puhuu ihan mitä sattuu, mutta tässä se on. Täällä keittiön keskellä on myös Family Vacation Photo, eli lomakuva. Se on yksi näistä iskän kadonneista tavaroista, ota se mukaan. Ja vielä yksi itemi on löytämättä, nimittäin Ticket Counter on Dining Arean siinä Foxyn lavan vieressä, ihan siellä vasemmassa nurkassa. Käy nappaa se, me tarvitaan sitä myös myöhemmin. Sitten day 4. Kotona ei oikeastaan mitään, mennään suoraan pizzeriaan. Vinkki, jos sä haluat skipata kokonaisen yön ja sun ei tarvii karata,
vielä yhtä reittiä sun kotota. Kun me lähdetään koulusta, niin siinä kohtaa käyt siellä kirjastossa vaihtamassa sen Freddy Maskin sen Firecracker Kidin kanssa ilotulitteisiin, joita me tarvitaan myöhemmin. Mutta älä tee tätä, jos sä et halua skipata osaa tarinasta. Siinä tulee nimittäin vähän lorea. Mutta jos haluat skipata ja oot vaikka speedrunaamassa, niin tää on tosi hyvä, että sä pääset niinku noin paljon skippaamaan pelistä. Okei, menneisyyden pizzeriassa me tarvitaan Dad's name tag. Se on Storagessa, siinä Golden Freddy-huoneessa, oikeassa alakulmassa vähän silleen piilossa niiden tavaroiden takana. Tänkin mä missasin, mä en jotenkin huomannut sitä tuolta. Ja ennen kuin sä jatkat tarinaa, että sä saat sen Freddyn pois sieltä security-huoneesta, niin tässä kohtaa on tosi tärkeää, että haluatko sä skipata sen yhden yön kokonaan vai et, mistä mä puhuin vähän aiemmin, ja mennä vaan suoraan siihen, että päästään Freddyn huoneeseen, niin ennen kuin kurkkaat sinne Freddyn security-huoneeseen ja todetaan, että siellä on Freddy ja me halutaan se sieltä pois, mene tähän samaan huoneeseen, mistä me löyttiin se name tag, storagehuone. Siellä on Golden Freddyn vieressä semmonen lahjapakettikasa. Klikkailet sitä, niin sä saat sieltä tämmösen Freddy-pehmolelun, Toy Freddy. Tän Toy Freddyn sä voit mennä tässä kohtaa vaihtamaan siellä kirjastolla sen ilotulituspojan kanssa. Siinä ei tule mitään lisätarinaa, eikä me jouduta pakenemaan uudestaan meidän omasta kodista, vaan päästään suoraan pizzeriaan takaisin ja Freddyn sinne security-huoneeseen. Okei, nyt ollaan security-huoneessa. Täällä on yksi dad's lost item, eli isän kadonnut tavara, sormus, wedding ring. Se on sen tytön vieressä, semmonen valkoinen ympyrä. Nappaat sen mukaan. Tässä huoneessa on myös semmonen, mikä voi sattumalta tapahtua, on, että Freddy kurkkaa sieltä ovesta. Tosta. Punaisesta napista. Se ei tee mitään, en mä tiedä, jumpscareaako se sut, jos sä meet sen luo, koska mä sain tän vaan kerran silloin, kun mä pelasin sattumalta just mun pelivideota. Mutta jos haluat nähdä, niin odota vaan siinä oven vieressä, niin se jossain kohtaa sieltä kurkistaa. Ja nyt, ellei sä halua pelata koko peliä uudestaan niin kuin mä jouduin, niin älä mene vielä vitosyöhön. Tiettyihin lopetuksiin me tarvitaan se, että me ollaan pelattu jokaista arcade-peliä, jota varten meidän pitää korjata kaikki arcade-pelit. Ja yhtä lopetusta varten tarvitaan myös kaikki isän kadonneet itemit, mitkä meillä pitäisi nyt olla yhtä lukuun ottamatta. Nyt on ideaali tilanne saada kaikki lopetukset. Miksi me ei mennä vitosyöhön? Sen takia, että sit kun sä meet vitosyönä sinne menneisyyden pizzeriaan, niin sä et pääse enää Jeffiin takaisin. Mä luulin, että siinä kohtaa voi vielä käydä korjaamassa niitä arcade-koneita ja pelaamassa, mutta ei voi. Jos sulla on käynyt tälleen ja sulla on tosi paljon kolikoita, niin kolikoilla pystyy pelaamaan myös siellä menneisyyden pizzeriassa niitä arcade-pelejä. Mutta aina kun sä yrität yhden kerran, niin siihen menee yksi kolikko. Et se on aika vaikeeta saada niitä kaikkia pelejä pelattua sitä kautta. Tässä kohtaa mä tekisin By Dad-endingin. Tän sä oot voinut tehdä ihan milloin vaan poistumalla siitä tietystä ovesta ihan vasemmassa päädyssä karttaa. Okei, se on tehty. Tarkistetaan, että meillä on kaikki itemit. Että kun tää pelihän tallentaa itsekseen, niin tarkistat, että sulla on ne iskän sormukset ja name tag vielä. Ja tässä kohtaa voidaan käydä myös korjaamassa kaikki arcade-koneet, eli mennään takaisin Jeffiin. Jeffistä löytyy myös loput näistä arcade-koneisiin tarvittavista osista. Yhtä lukuun ottamatta, joka on roskiksilla. Se voi käydä hakemaan vielä tässä kohtaa, mutta Mill, siellä on tämmönen Puzzle Matrix. Todennäköisesti sä oot jopa ottanut sen, kun sä oot siellä käynyt. Sitten lähdetään keräämään nämä Jeffin pizzeriassa olevat itemit. Ensimmäinen on ihan siinä arcade-koneiden vieressä, tämmönen Space Age Speakers, oikealla puolella sitä arcade-huonetta. Ja siitä, kun mennään ovesta ulos, niin on heti seuraava Electron Gun. Sitten mennään siitä yksi huone alaspäin, niin siellä roskiksessa on semmonen kuin Power Supply. Ja sitten huoneen keskellä olevalla lilalla pöydällä on semmonen kuin Control Panel. Ai niin, ja vielä viimeinen itemi, Wooden Balls. Mä en tiedä, miten mä unohdin, että se on menneisyyden pallomerihuoneessa siinä pallojen keskellä.
Nyt meillä on kaikki, mitä me tarvitaan jokaisen näistä arcade-koneista korjaamiseen. Fun fact, aina kun sä niin kun korjaat yhden näistä arcade-koneista, niin siihen tulee tommonen kilinä ääni, niin se on tan tan tadan tan. Ihan pieni yksityiskohta. Tässä vielä, mikä itemi menee mihinkin näistä koneista. Ja sitten kun me korjataan viimeinen kone, niin meille tulee cutscene, joten katsotaan se. Sieltä tulee Jeff! Se on ihan se, mitä? Hei! Poiko, mä huomaan, että sä oot vähän niin kuin rässäillyt näitä kaikkia vanhoja masinoita. Sä korjasit ne kaikki? Miten? Miten sä oot oppinut tekemään tollasta? Mun iskä, se on oikeastaan aika hyvä tämmösten koneiden kanssa, ja hän korjasi kaikki tarvikkeet silloin, kun hän oli vielä tehtaassa töissä. Joskus kesäisin mä vaan hiivin sinne katsomaan. Wow, mä en oikeastaan edes tiedä, mitä mä sanoisin. Mä oon jo vähän luovuttanut tämän paikan kanssa, mutta ehkä se todella tarvitsis vähän korjausta. Kiitos sun työstä, Oswald. Tässä on pieni palkkio siitä. Älä huoli päiväyksestä. Ai, wow, Jeff, tämä on 75 senttiä pois. Semmoinen kuponki, mistä saa 75 senttiä pois pizzoista. Vähintä, mitä mä voin tehdä sulle. Wow, mikä diili. Tuli kuvertti. Jee. Okei, katsotaan, mitä kaikkea täältä Prices-masiinasta voi tulla. Sieltä voi tulla nimittäin kolme erilaista tarraa. Chica, Bunny ja Freddy. Pelailet pelejä, saat kuponkeja, käytät kupongit, niistä tulee tarroja. Sitten kun sä oot saanut sen pelikonsolin kolme tarraa, niin sitten tulee salainen minipeli. Mutta käydään minipelit myöhemmin läpi. Joten käy pelaamassa jokaista peliä läpi niin pitkälle kuin sä pääset. Siinä on vaan pari peliä, mitkä voi päästä läpi. Oli se hattu-minipeli, josta puhutaan kohta myöhemmin lisää. Ja sitten se putsle, missä tehdään Freddy. Mutta esimerkiksi nämä, missä piti ampua kaikkea tai viedä pizzaa, niin sun pitää vaan pelata niin pitkälle kuin sä pääset. Achievementit, mitkä sulla pitää olla, on tää Not a Gamer, Complete All Arcade Games, ja sitten Arcade Apprentice, Fix All Arcade Machines at Jeff's. Eli korjataan kaikki. Ja mehän tehtiin se just. Check. Mä haluan näyttää vielä tästä minipelistä tämmösen salaisuuden. Ja tuonne tuli nyt toi ovi, mut ei mennäkään sinne oveen, vaan mennään tänne. Musiikkikin muuttu. Mä en tiedä, täällä on joku tämmönen salainen huone, jossa on. Ihan kohta näette. Poksahdetaan palloja. Tätä ei lasketa minipeliksi. Mutta täällä on Purple Guy, joka niinku. Ei! Mä en saanut sitä hattua. Tässä alun perin oli tarkoitus olla tämmönen punainen krokotiilihemmo, joka onkii ja antaa sen hatun sille onkimalla. Mut se muutettiin lopulliseen versioon tämmöseksi Purple Gags. Miksi? Mä saan sen! Uff. Nyt mä saan sen! Nyt mä saan sen! Mä sain sen! Musiikki vaan lakkasi. Ja musiikki on takaisin. Toi meidän hahmo näyttää vähän Balloon Boylle. Nyt meillä on 6 hattua. 6/5. Jipii! Ai, me saatiin tästä tämmönen. Joku netissä sanoi, että pitää kerätä 100 tämmöstä tikettiä, joten mä pelasin tätä tässä ikuisuuden. Joten nyt näistä pitäisi saada 5 tikettiä. Ai niin, ja täällä oli tämmönen paperijuttu. Tähän pystyi lisäämään yhden lisää. Mä en tiedä miksi. Mä huomasin myös, kun tässä on tää Distract Creature, eli mennään tekemään joku harhautus jonnekin, niin kaikki hirviöt lähtee pois täältä. Tässä kohtaa on aivan täydellistä hakea myös kaikkia tavaroita, mitä puuttuu. Pitäisikö meidän tässä kohtaa mennä hakemaan jo se minipeli? Mä haluan olla varma, että mä pystyn saamaan sen. Okei, fetch minipeli. Okei, eli kuinka paljon balloons me tarvitaan? Hei, tää on tää sama kartta kuin mitä meillä on tässä pelissä. Tuo oli security-huone. Miksi tää on niin hidas tää meidän äijä? Tääkin tarina tässä liittyy jotenkin FNAF-kirjoihin. Tuntuu, että tässä pelissä on tosi paljon erilaisia juttuja, mitkä liittyy eri FNAF-peleihin, referenssejä. Varmaan just sen 10-vuotisjuhlan kunniaksi. Mitä? Onko täällä mitään? Ei oo mitään. Täällä on niin ärsyttävä kävellä. Minne me mennään? Okei. Toi oli outo huone. No täällä oli pallo.
Mutta tämä näyttää olevan ihan sama kartta kuin mikä se oli se meidän omakin kartta. Toi muuttui kutoseksi toi meidän numero. Ääniin tuli myös pieniä muutoksia. Ja nyt me päästään tänne huoneeseen. Hyi, mulla on kylmät väreet. Hei koira! Kerätäänkö me niitä palloja? Ei! Okei, okay, se koira vaan tuli ja... Kivat niille, jotka ei tykkää koirista. Creepy! Toinen minipeli saa siitä, että ollaan tämän karkkimasinan luona. Tätä kun rämpyttää tietyn määrän aikoja, niin sitten tähän pitäisi tulla minipeli. Pikkuhiljaa se alkaa sanomaan jotain outoja. Candy, candy. Tässä mä oon räpännyt jonkun aikaa. Mikäs tässä? Mitä se sanoo? Would you... Mitä? Mitä olla rauhallisempi, että mä tiedän mitä se sanoo. Can you hear them? Rämpää, rämpää, rämpää. Hyi, meni sähköt vaan, okei. Nää tuntuu jotenkin... Can you see them? Ai ne haamut. No niin, nyt me ollaan tämmönen vihreä silmäinen joku tyttö. Saatiin minipeli. Okei. Mä kuulin, että tässä olisi tapoja kuolla. Eli tää on niinku veden hukka tai hukkuminen. Good job! Tää olisi, että nääntyy nälkään. Muffineja, nam nam nam. Yippee, good job! Kiitos! Tää olisi jäätyminen, nää on niinku jotain jää... Semmosia lumihiutaleita. Yippee, good job! Jero, kun tää kannustaa mua. Hirveesti olen tehnyt vaivaa, vaan pelannut nyt 3 kertaa tän pelin läpi. Sitten sun sydän lävistetään. Good job! Ja sitten, että sut keitetään elävältä, eli boiling to death. Jibii, ihan normaali tapa kuolla. Dumb ways to die. So many dumb ways to die. Ja tää on, tunnistatteko, mikä toi on? Se näyttää vähän bunnilta, mut sit siinä on joku tämmönen, sun käsi. Kyllä, se on se bunny käsilelu. Apua, mä en muista, mikä se on Sister Locationissa. Niin siihenkin voi tietysti kuolla. Oo, voi ei, nyt itketään. Oi. Oo. Voi ei. Surullista. BRB, mä pelaan siihen vaiheeseen, että ollaan vitos yössä. Hei, täällä on puhelin, joka soi. Hello? Mitä? Mitä? Mä en oo huomannut, että täällä on yksi puhelin. Eli tässä neljäs yössä oli 2 funkain puhelua. Mä en ollut huomannut tota aiemmin. Checklista. Check, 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 check. Nyt meillä pitäisi olla kaikki paitsi yksi isän tavaroista ja sitten kaikki achievementit, mitä me tarvitaan, eli nämä 2. Voidaan mennä vitosyöhön. Näköjään myös vitosyönä jääkaapin ovessa on tää Jeffin numero. Näköjään tässä, ennen kuin mennään puhua Jeffille, on vielä viimeinen mahdollisuus pelata näitä pelejä. Ai miksi ei pääse sitten sen jälkeen, kun Jeffille on juteltu? Tämän takia ei pääse enää sitten, kun Jeffille on puhuttu. Vitosyönä tulee viimeinen Pongain puhelu. Taskaan se ei puhu mitään ihmeellistä, mutta tässä se teille. Meillä pitäisi olla nyt tommonen kuva siinä ventin edessä. Älä ota sitä vielä. Miksi? Jos sä haluut kaikki lopetukset. Ja mä en ole ihan varma, että pitäisikö sulla olla myös achievementeissa noi kaikki lopetukset, että sä oot käynyt ne läpi, että sä saat sen true endingin, mistä puhutaan myöhemmin. Me tehtiin jo yksi lopetus. By dad. Seuraava ending on, että ei oteta tätä kuvaa, niin saadaan bad ending. Tän lopetuksen mä sainkin viime videossa, mutta näytetään sen tähän vielä. Ah, täällä hän on. Se oli palauttamassa sitä.
kamala! Mitä me nyt tehdään? What's happening? Dad! Dad! No, not dead. Älä ole kuollut. Älä ole kuollut. Nyt tule sieltä. Oh, se hei hengittää vielä. Eikä. Se on elossa. Se on ihme. Mitä tapahtuu? No, eikä jo nyt se vei meidät. Oho. Oh. Onks tää nyt yksi endingeistä? Hyvää syntymäpäivää, Oswald. Siinä oli yksi ending ihan. Kaksi kuvaa. Come on. Hauska yksityiskohta on, että Oswaldin hattu, niin se on samanlainen kuin Ennardin hattu. Tuleeko Oswaldista Ennard? Ennard. Kolmannen lopetuksen What am I? Saa sillä, että sä feilaat sen quicktime-eventin, eli jäät springtrapille kiinni tässä kohtaa. Muuten tehtiin samat asiat. Tänkin mä sain viime videossa, katsotaan se nyt. Oho! Mä ajattelin, että siihen tulee vaan semmonen kyden. What happened? Why can't I feel my voice? What's wrong with my voice? Miksi mä tunnen mun... mikä mun ääntä vaivaa? Hello, Freddy. Hi. Onks tää niinku, että mä kuolin? Kaikki on silleen, hei hei, kiva kun kävit. Miksi ne ovat ystävällisiä? En mä tiedä, sanotaanko tota kovin ystävälliseksi. Mitä he kuvittelevat, että minä olen? Oh, mitä jos mekin ollaan animaltronit? Okei. Okay. Hei, Pani. Kuka? Missä minä olen? Kuka puhuu? Kysymysmerkeillä. Ja kun me puhuttiin, me ei enää tunnistettu, keitä me ollaan. Oho. Ha! Night 5 didn't go as planned. Nyt mennään tekemään neljäs endingi, eli good ending. Nyt otetaan tää kuva. What is this? A photo? Yes. Strange photo. Nyt meillä on kaikki isän itemit. Tähän good endingiin pitää olla vaan isän tavarat ja se, että ollaan saatu ne kaksi achievementtia, mutta sitten siihen true endingiin tarvitaan myös ne kolme minipeliä. Ja siksi me jätettiin se yksi minipeli pelaamatta vielä, että me saadaan ensin tää good ending. Okei, valmiina tähän. Onnistutaan. Noin! Näytetään sille. Ja tiputetaan kuva. Mikäs tämä on? Me vaan otetaan tää iskä tästä ja mennään. Voi kauhea. Se silti seuraa meitä. Hui! Oho, se jäi nyt kiinni tohon. Nää animaatiot. Siis pikseleillä tehty. Tää on niin hieno. Wow. Hui! Siis miksi se on noin verenhimonen? Jos toi on oikeesti niinku William Afton, niin miksi se on noin eläimellinen? Muuttuuko siitä tommonen? Jostain syystä. Musta tuntuu, että toi on muisto. Ja justiinsa, koska se lapsi kuoli tolle, niin se näkee sen semmosen hirviönä. Että taitaa olla joku muistojen pallomeri tämä. Oletko kunnossa, isä? Mitä tapahtui, Oswald? No, mä menin piiloon pallomereen ihan vaan pränkätäkseni sua. Mun ei olisi pitänyt tehdä niin. Sä tulit tänne etsimään mua ja kompastuit palloon. Ja sä varmaan löit sun pään tosi kovaa, kun sä kaaduit. Me ei kerrottu sille totuutta. Anteeksi, isä. Mä en halunnut, että tää menisi pois niinku käsistä. Karkaisi käsistä. Ei se mitään os. Mutta olet oikeassa. Ei sinun olisi pitänyt tehdä niin. No, mennään pois täältä. Sä näytät siltä, että sua on lyöty aika pahasti, os. Mitä tapahtui? Sä et muista mitään? No, jos ei oteta lukuun sitä, kun kaaduin lattialle. En. Oh. Mä olin vain vihainen, kun sä olit taas myöhässä hakemassa mua. Joten mä halusin piiloutua, että sä olisit yhtä ärsyntynyt, niin kuin mäkin olin. Ja sitten sä vaan kaaduit palloon. Mä oon pahoillani. Eikö sä sanonut ton jo? Voi os. Mun pitäisi olla se, joka on pahoillaan. Asiat ei ollut ihan
reiluja sulle viime aikoina. Se on musta ja äidistä kiinni, että sulla on hyvä olla. En ole ikinä päässyt siihen tilaan, mitä oli ennen kuin tehdas suljettiin. Joten musta tuntuu, että meidän pitäisi äidin kanssa puhua siitä, että me muutettaisiin jonnekin parempaan paikkaan. Se olisi ehkä parempi meille, myös mummille. Ehkä me löydetään jotain kuplamuovia, johon me voidaan kietoa se mummi. Oikeastiko? Oikeasti. No, korjataanpas noi sun ruhjeet. Isä. Oo, me ei kerrottu sille totta. By the way, musta tuntuu, että mut on häädetty koulusta. Suspend. Mitä se tarkoittaa? Onko se niinku jälki-istunto? En tiedä. Mitä? Oi ei. Miksi me saatiin tämmönen achievement? Jeff? Kysymysmerkki? Jeff? Huh? Siinä on verta lattialla. Oho. Toivottavasti se lapsi ei nyt ole satuttanut itseään. Oi voi. Ei Jeff! Ei Jeff! Oho. Ei Jeff! Jeff oli mun best friend. No! No, nyt me saatiin 2 tähden lopetus. Nyt meidän pitää saada se true ending, eli 3 tähden lopetus. Okei, tätä varten meidän pitää soittaa. Käydään läpi ne puhelut tämän endingin jälkeen. Eli mennään täältä contact list ja soitetaan mom. Kaikki hyvin. Mitä sä soit? Mä ainakin soittaisin äitille, jos mä olisin tämmöisessä paikassa. Ja te saadaan viimeinen minipeli. Nyt me rakennetaan täällä lapsia. Taas on tuttu hahmo. Tuntuu siltä, että tässä on ihan hirveästi referenssejä eri FNAF-peleihin. Toinen tyyppi. Nyt sillä onkin vaaleanpunaiset kengät. Miksi me rakennetaan lapsia? Onks nää robotteja? Koska ainakin kirjoissa robottilapset on tosi iso juttu. Nyt siellä on pinkki paita myös. Oho. Ja on pinkit sukatkikö? Eiku käsi tommoset jutut. Ja nyt sillä on ihan tommonen blondit hiukset. Tehtiin ihan kunnon Barbie doll. Ja sit vielä kaulakoru. Mitä tässä kaulakorussa on outoa, kun musiikki lähti? Ja annetaan se sille. It's alive! Ja se muuttui tuhkaksi? Vai miksi mutterikasaksi? Okei, ja nyt otetaan taas tämä. Yes. Voidaanko me katsoa? Ai niin, me voidaan katsoa näitä. Strange photo. Okei, tätä ei voi katsella. Mutta tätä me voidaan katsella. Tästä saa muistoja. Eli isän nimilappu. Isä näytti niin surulliselta, kun hän kertoi minulle, että tehdas meni kiinni. En ihan ymmärtänyt, että miksi hän koko ajan sanoi, I'm sorry, eli olen pahoillani. En ikinä ajatellut, että se oli hänen syynsä. Hän on aina työskennellyt niin ahkerasti. Mä olen iloinen, että hän on mun isä. Wedding ring. Äiti ja isä ovat olleet yhdessä siitä asti, kun he olivat lapsia. Wow, onpas ne ollut pitkään. He käyvät tosi usein hääkuvia heidän wedding-albumin, hääalbumikuvia läpi. En pystyisi kuvitella, kuinka kamalaa se olisi äitille menettää isä. Ei hätää, me hankitaan true ending. Family vacation photo. Isä otti tämän kuvan minusta ja äidistä, kun olimme rannalla viime matkalla. Minä ja isä palettiin auringossa niin pahasti, että äiti sanoi meitä koko ajan hummereiksi. Me olisimme voineet lisätä aurinkorasvaa, hän sanoi, mutta minä ja isä olimme liian innoissaan uimassa, että oltaisiin muistettu. En välillä ymmärrä, miten äiti jaksaa meitä. Okei, ja sitten wallet? Kun meidän kaupungin retrokauppa sai uuden Megacheldrix-robotin, isä lupasi, että hän vie minut katsomaan sitä. No halusin semmoisen niin pahasti, mutta isällä ei ollut rahaa. Joku osti sen minulle 2 viikkoa sitten sen jälkeen. Luulin, etten näe sitä enää ikinä. Kävikin ilmi, että isä oli ostanut sen. Hän oli työskennellyt joka päivä ylitöissä monta viikkoa, että hän voisi yllättää minut. Olin niin iloinen. Ei! Mulla tulee jo itku. Ja nyt tän Oswald's photo. Isä ottaa minusta aina kuvan ensimmäisenä koulupäivänä. Se on vähän noloa, mutta se tekee hänet iloiseksi.
Hän ei pystynyt ottaa kuvaa minun ensimmäisestä päivästä tänä vuonna. Niin, koska se oli muuttunut siksi Springtrap-haamu-juttu oli riivaamassa sitä. Voi ei. Eteenpäin. Mä oon aika varma, että tää huone on huone, mikä tuli ton takaa. Säkin oot täällä, no moi. Mut tää on varmaan se huone, missä me äsken oltiin. Hyvä, että me tehtiin se minipeli ennen tätä. Sitä ei olisi voinut tehdä enää tota. Hyvä me. Nyt true ending. Tähän asti mennään ihan samalla kuin äsken. Oho. Mä huomannut, että se näytti ihan siltä, että se olisi saanut pallosta tuolla. Hui. Rau, rau, rau. Tässä on tää sama katsiin kuin äsken. Isä, isä. Älä ole kuollut, älä ole kuollut. Mitä? Mitä? Mikä tuo on? Mitä tapahtui, Oswald? Ja nyt kerrotaan sama juttu, että sä vaan kompastuit palloon. Ja me lähetään. Mulla tulisi kyllä ensimmäisenä mieleen niin kuin heivata toi puku jonnekin. Tai polttaa se. Polttaminenkaan ei auta. Muuraamaan se jonnekin. Sama juttu. Ei kerrottu sille taaskaan. No, sä ajattelis varmaan, että me ollaan ihan hulluja. No niin, korjataanpa sinut. Isä. Oh, mä I love you, Dad! Voi ei! Minäkin rakastan sinua, kiddo. Musta tuntuu, että mä oon jälkiistunnossa koulusta. Mitä? Hei, jee! Nyt tuli true ending. Mä ollaan syömässä pizzaa. Kato, kuinka iloinen Jeff on. Se hymyilee. Ihanaa! Family fun night. Yay! Tadaa! Ja sit vielä ne puhelinnumerot. Okei, meillä on 17 puhelinnumeroa, joista me ollaan soitettu nyt äitille. Soitetaan Jeffille, kun se on täällä meidän kontaktlistassa. Hello! Hello, hello! Hei, se on phone guy! Miksi se vastaa Jeffin puhelimesta? Onks Jeff puhelin guy? Ei. Well, kiitos kun soitit Freddy's Fazbear Pizzeriaan. Maaginen paikka lapsille ja myös aikuisille, missä fantasia ja hauska tulee oikeaan elämään. Me ollaan kiinni, sanotaan, korjaustöiden takia. Joo, se kuulostaa hyvältä. Ihan okolta sanoa. Me voidaan olla oissa vähän aikaa. Älkää huoliko, me aina tullaan takaisin. We always come back. 911, eli Amerikkojen hätänumero. Who do you gonna call? Me saatiin achievement. Ikävä kyllä. 112 on suljettu, koska meillä ei ollut tarpeeksi budjettia sen ylläpitämiseen. Jos tämä on hätätila, niin soita sun läheiseen poliisiasemaan. Pahoittelemme tästä häiriöstä ja pidä hyvä päivä. Jos sä soitat niin kuin hätänumeroon, niin tuskin sulla on hyvä päivä. Well, that's great. Tässä on tommonen juliste, jossa on puhelinnumero. Siinä oli numero 8 ja 3. Soitetaan tavallaan vanhaa pizzeriaan. Okei, semmonen tosi iloinen työntekijä. Hei ja tervetuloa Freddy's Fazbear Pizzeriaan! Meidän tämän kuun pizza on Freddyn suosikki, The Golden Bite, eli kultainen purema, missä on 83 slicea juustoa ja vielä erittäin, erittäin fiinia exotic butters. Te tiedätte, mikä on exotic butters, ja me tiedetään, mikä on Golden Bite. Kaikki meidän asiakaspalvelijat ovat nyt todella kiireisiä pizzaunelmien täyttämisessä, joten pysy linjalla ihan pikku hetki. Ei oo pikkuhetki. Ja sitten siitä puhelinkirjasta me saatiin 2 numeroa. Sieltä tuli Mechanic, joka on 555-2277. Niin on Mechanicon puhelinnumero. Little Joe's Mechanico, kuinka voin auttaa? Voitkohan sä tietää mitään animaltronikeista? Sulla on väärä numero, kid. Okei. Okay. Tästä vaan. Hei, sähän korjasit ne pelimasinatkin nyt rakennat tästä omaan animaltronikin. Ja putkimies 555-415-YKK-3-2-5. Sä oot tullut juttelemaan sun naapuruston suosikki putkimiehelle. Mikäs vuotaa? Voitko sä auttaa mua? Mun isä on... Älä sano muuta. Sun isä yritti korjata piippuja ja nyt se on vaan pahempi vai mitä?
No jos sä annat tämän puhelimen sun iskälle, niin me voidaan korjata kaikki, eiks niin? Odota, ei se ole ihan niin... Okei. Okay. Sitten me voidaan soittaa Mrs. Meachamille, eli sille meidän opettajalle. Se on 1-2-4-6-7-5. Tadaa! Mrs. Meacham. Ei puhelimia luokassa. Jätä viesti. Ainakin hän noudattaa sääntöjä. Näitä mä en ole ihan varma, mistä ihmiset on löytänyt nämä, mutta löysin netistä. 626453. Tää on nimeltään Mangle. Hello? Kuuluu robottimaista ääntä. Ha, se oli aika lyhyt. Mangle vaan sieltä silleen pipipup. Sitten 7776 48. Tän pitäisi olla William Aftonin puhelinnumero. Hei! Tää on kuulemma tarkkaan ottaen se sama, missä se Springtrap suit niin kuin meni. Ja siinä oli niitä haamulapsia. Tän. Ja tän pitäisi olla Puppet. Mitäs nyt kuuluu? Hei! Tässä kohtaa, jos me oltaisiin oltu missä vaan muualla, näköjään tänne ei voi tulla hirviöitä. Mutta toi olisi toiminut semmosena, että se tuo melua. Sä tiedät oikein hyvin, että mä oon tässä. Random juttuja vielä. Ootko sä saanut näitä? Eri huoneissa voi nimittäin ilmestyä lasten haamuja, joka näyttäisi siltä, että ollaanko me sittenkin jonkun muistossa, vai onko nämä lapsia, jotka kuoli sinä päivänä, kun me tultiin tänne. Ja sitten main menussa Springtrapin vieressä, kun klikkailee tähän, niin siinä on kuppikakku. Ja vielä juuri samanlainen kuin mikä mullakin on. Mä oon tehnyt tän itse, mutta se on alkanut mennä vähän rikki. Fun fact, jos sä laitat patterin tähän Freddy päähän, niin se alkaa tekee semmoista ham ham ham. Mä oikeesti tykkäsin tästä Into the Pit-pelistä. Sitä oli mielekästä pelata, mikä yleensä ei kuulu FNAFin kanssa samaan lauseeseen. Oikeesti tosi hyvä peli. Ei mulla muuta kuin, että käy katsoa muitakin kauhupelivideoita ja mun FNAF-soittolista. Videon kuvauksessa on myös videoita, joista voisit tykätä. Ja kirjoita kommentteihin Nami on Purple Guy, joten mä tiedän, että sä oot kattonut videon tänne asti. Me nähdään seuraavassa videossa silleen, joten bye bye!